Nyt siellä on iso! Nyt on iso! Varovasti, varovasti. Tulepa reikää. Tämän minä haluan nähdä. Mikä siellä on? Mikä siellä on? Nyt pilikki näkyy. Mahtuuko reikää? Ei. Joo, ensimmäinen aamu on aina ensimmäinen aamu. Tänne on saavuttu taas kaamoksesta nauttimaan. Ja sehän tarkoittaa sitä, että seuraavan viikon aikana ei tule aurinkoa näkymään. Nyt on keli vielä kuitenkin kirkas ja pikkuhiljaa aamu sarastaa, mutta sääennusteessa on seuraavat 2 päivää tosi sankkaa lumisajetta ja kovaa tuulta. Se uhkaa jopa 30 metriä sekunnissa puhaltavan. Niin mä olin ajatellut ensin, että tää olisi semmonen lepposa telttailu- ja pilikkireissu. Nyt kun ei kauhean kovia pakkasia tässä oo. Mutta jos keli menee niin hurjaksi kuin se uhkaa, niin kyllä mä tästä tälle iltaa suunnistan tuonne Lossujärvelle ja nukun varmaan autiotuvassa ensi yö. Mutta ruvetaanpa ahkiota tässä pakkaamaan ja katsotaan miten reissu lähtee liikkeelle. Joo, se tosissaan, niin jos se alkaa ennusteet näyttää, että tuulet on 20 metriä sekunnissa, niin sehän tarkoittaa semmoista keliä, että siinä oikeasti pitää miettiä, että kannattaako lähteä hiihtämään ollenkaan. Ja sekin sääennusteita katsellessa kannattaa muistaa, että mihinkä paikkaan sitä ennustetta katsoo, koska yleensä se sitten se todellisuus tuolla tunturissa, niin se on vielä pahempi. Että nyt tässä mä vielä on uurajan alapuolella, niin täällähän nyt ei näytä tuuleva ollenkaan. Mutta se tuolla ylempänä kyllä sitten nousee, jos ennusteisiin on uskominen. Ja tuolta on aika pahaenteisen näköistä pilivää tulossa. Pitää koittaa päästä liikkeelle hyvän sään aikana. Näinpä se alkaa täällä tuulemaan. Ei tämä nyt vielä ole paha, mutta mahtaa olla vasta alkusoittoa. Tässä taas miettii jo nyt, että onko tässä taas mitään järkeä. Tässä on tonne tuvalle pääsisin, niin sitten saa tuumata vähän miten jatkuu. Mutta on harvinaisen rankkaa kyllä tämä eteneminen. Vaikka täällä onneksi tuo hanki kantaa yllättävän hyvin. Tuo raskas ahki on tuolla perässä ja tämä jatkuva, vähintäänkin loiva ylämäki, niin kyllä se ottaa jalkoihin. Tuossa vielä kävi semmonen, että eilen illalla pimiässä lähdin hiihtää pikkusen väärään suuntaan, niin sitten on saanut sen takia vähän sompailla ees sun taas sun ylös alas, että mistä pääsee eteenpäin. Ehkä tämä nyt tässä kohta alkaa helpottaa. Keli sakenee. Näkyvyyskin tippuu ja päivänvalokin alkaa pikkuhiljaa hiipua. Se on tämä kaamoksen päivä, se on lyhyt. Ei tätä turhaa sanota polaariyöksi.
Vielä olisi useampi kilometri eessäpäin. Puoliväli on ehkä tässä suunnilleen käsillä, mutta kohta en kyllä näe, että mihin suuntaan pitää hiihtää. Etenee. En vaan näe mihin suuntaan. Pelkkää valaakeutta joka puolella. Tästä on tullut vähän semmoista ristiin rastiin hiihtämistä. Pitää yrittää tuo tuuli pitää samassa suunnassa. Ei kauheasti eksyisi reitiltä, mutta kyllä tässä lisää kilometrejä tulee koko ajan. Aisa irtosi vetovyöstä. Siitä lähti lukkomutteri irti. Onpa vai. En ala kyllä uutta mutteria siihen nyt värkkäämään. Tästä on alle 2 kilsaa tuvalle, niin mä otan aisat irti ja vedän loppumatkan narulla. No joo, tässäpä tämä on tää norjalaisten lossuhytta. Kyllä alkaa tuulemaan aika raakasti. Tää on tää Lossujärvi aika tunnetusti. Tää on löyty lukkoon. Onko norjalaiset laittanut oikeasti tämän tuvan lukkoon? Tämä on aikaisemmin ollut avoin tupa. Minäkin on tässä nukkunut. No tuossa vajaa 2 kilometriä tonne Suomen puolelle, niin siellähän on sitten Lossujärven autiotupa. Sinne kai se on tästä lähettävä hiihtämään. Oisin kyllä halunnut heittää tässä jo kamppeet pois. Ei auta. No ei tällä olisi näköjään ollut tuo huussikkaan käytössä. Kotimaassa ollaan. Nyt vaan tuvalle. On kyllä mukava painaa nyt tätä Lossujärven jäätä, kun saa hiihtää ihan myötätuuleen. Harvinaista herkkua. Tuntuu, että yleensä se täällä tuulee tuolta justiin vastakkaisesta suunnasta. Tuolta niinkö Urtaslaaksosta, mikä on pahimmillaan semmonen maailman lopun tuulitunneli. Tai joo, enää kilometri tuvalle. Ai että, vanha kunnon Lossun tupa. On se tämäkin kyllä yritetty teljetä vissiin. Ei oo tainnut olla liiemmälti kävijöitä tässä viime aikoina. Vedä peliä. Joo, sieltä näkyy tulevan valoja tänne päin. Pitää laittaa makkaraperunat äkkiä ennen kuin tulevat osingolle. Eikä tämä Lossujärven tupa mikään kauhea tilaava oo. Pitää varautua nukkuun pihalla. Kokeilenpa ensimmäistä kertaa tähän makkarapotut vegenakeista. Katsotaan mikä tulee. No testataanpa. Olisi kyllä hauska löytää hyvänmakuisia vegemakkaroita. Nämä ei ole niitä. Mutta kyllä näitä nälkäänsä syö. Etäisesti muistuttaa nakkia.
Ja siihen tuli tuvalle porukka ja niillä oli käynyt semmonen juttu, että yhdellä oli suksi irronnut jalasta ja tuuli oli lähtenyt viemään sitä niin kovaa alarinteeseen, että se meni menojaan. Nyt koottiin sitten tämmönen pieni suksenmetsästyspartio ja lähdetään kattoo, josko se tuolta vielä jostakin löytyisi. Katsotaan. Nuinkin voi vissiin käydä. No miksipä ei. Joo, tästä kohtaa näyttää yksisuksinen hiihtäjä menee, eli seurataan näitä jälkiä. Nyt me ei enää vaan kadota. Täällä äkkiä peittyy. Tuolla menee kengän jälkiä. Oli kyllä melkoinen jälestystehtävä tästä. Joo, kun tässä näytti, että nuo jäljet erkanee. Niin mietin, että onko se laskeutunut tästä se suksi jonnekin tuonne päin. En ole varma. Tuolla se on! Haha, löytyy! Täällä se on! Siinä se on! Mahtava homma! Noniin! Ei tarvinnut alkaa askartelemaan lumikenkiä. Sä heti niinku nappasit sen paikan, missä se on lähtenyt. Joo, kyllä tuossa sen verran vielä pystyy jäljestämään. Joo. Oli kyllä hyvä. Se oli melkoinen päivä. Siihen tuli tosiaan tuvalle nyt porukkaa, niin totesin, että kyllähän sitä teltassa aina omassa rauhassani nukkuu kaikkein parhaiten. Mutta hyvä, että se heidän kadonnut suksi löytyi. Oli kyllä huippujuttu. Hauska. Tosiaan nuinkin voi sattua, että tuulta ei passaa aliarvioida. En nyt päättänyt vielä, että mitä huomenna teen, mutta aika myöhä, niin todennäköisesti pian välipäivän tässä. Sääennuste sanoo, että se puolilta päivi alkaa aika kovasti puhaltaa. Siis paljon kovempaa mitä tällä hetkellä tuolla. Ollaan varmaan tässä. Ei oikein ajatus enää kuule, niin se on sen merkki, että minä rupean kuule nukkumaan ja katellaan taas sitten, miten jatkuu. Näkyvyys katuaa. Vielä ei oo myrsky alkanut. Katsotaan miten sen suhteen käy. Mutta nyt kun on kuitenkin vielä kohtuusesteinen keli muuten, niin ajattelin, että jos lähtis kattoo, että tulisiko tuosta Lossujärvestä aamupalaa rauvut. Ja kyllä se voi olla jo, että lounas aika on kohta, mutta ei kyllä kauhean korkeat ole odotukset. Eipä tässä oo paljon muutakaan. En kyllä näe yhtään mihin suuntaan mä ois hiihtämässä. Kai tässä järven jäällä ollaan kuitenkin. Jaa, näköjään oon muistanut pakata piliikit. Nyt! Pikkurautu! Pikkurautu! Oi että. Se oli silmästä kiinni, niin tämä lähtee pannulle. Pieni rautu.
Vähän oli liian pieni tuo kyllä, mutta se oli niin pahasti se koukku. Kyllä tuo leivän päällä menee tai jossakin. Nyt saattaa olla parempi. Ei, kyllä tämä... Ei, onko? Tulepa ylös. No niin, nyt on parempi. Yes, tämä on jo kalaa. Punamahainen. Mahtava homma. Tämä on jo kala. Olin hyvin skeptinen, että tuleeko tältä yhtään mitään, mutta siinä on. Ei muuta kuin uutta yritystä vaan. Onko? On. On. Ja rautu. Nonni. Se on sitä välistä. Rautuu. Hehe. Joo, nyt se taitaa myräkkä alkaa. Pitää yrittää suunnistaa takaisin tuolle, mutta ei täällä näe yhtään mitään. No onneksi mulla on tuossa GPS. Pitää se ehkä kohta kaivaa, jos siellä tuppaa näkyä. Mutta kerkesin kalat saada. On kyllä erittäin tyytyväinen, että tuommoiset kalat sieltä tuli. Varsinkin kun kaamosaikaan se saalis on kaikkea muuta kuin varma. Ei taho saa ovea enää kiinni. Kyllä täällä jonkun verran puhaltaa. No nyt ei näytä teltta kauhean hyvältä. Ei kauhia. Tuuli on kääntynyt tosi pahasti sivutuuleksi. On tää teltta aivan lytyissä täällä. Kyllä minä tuun sisälle nukkumaan. Teltaan sain kannettua tänne kuitenkin. Aivan melko hurjia nuo puuskat. Mitenhän suoria ja ehjiä nämä kaaret on. On siinä telttakaarikin niinkö jonkun verran vääntynyt. Ei kauhia. Olisiko nämä pyssys ehjinä kuitenkin. Ei, tuohon on tullut pieni murtuma tuohon kaareen. Onneksi mulla on varakaari olemassa. Taas on tuuli kääntynyt. Aivan... ihmettä. Kauhia, ei mennä pysy pystyssä enää. Ihan hirviän kinoksen on tehnyt siihen. Liukasta. Keliä. Mun piti nukkua nää housuja. Lykkä till. Missä se vessa edes on? Kyllä se tuolla suunnassa on se vessa. Kiitos. Joo. Nähdään tai... Tullaan tunnin päästä etsimään sua sitten.
Oi. Nyt lähtee rautu. Mitä mennä hakee sun pitkiä? Vuoro. No niin. Sitä saatiin ihan nätti päivä tänään. Ihan erilaista kuin eilen. Kyllähän tuo eilisessä puhurissa niin ihan mukava oli, kun sai yöpaikan tuosta tuvansuojista. Joo, melkein tekisi mieli jäädä vielä yhdeksi yöksi tuohon tuppaan, mutta kyllä kai se on lähettävä ja hiihtelee ja telttailee. Mulla olisi tässä 4 päivää aikaa päästä Kilpisjärvelle. Joo, toivotaan, että tämä keli pysyy nyt hyvänä. Ajatus liihittää tuosta jostakin tunturien yli. Ja mahdollisesti ehkä, jos sää sallii, niin vielä kokeilla vähän sitä rautua. Eikä lähdetä matkaan. Ai että, nämä värit. Siis voitte nämä värit ja tämä rauha ja hiljaisuus mikä täällä on, niin on kyllä parhaita asioita näissä kaamosvaelluksissa. Eikä täällä juuri enää tosiaan tuulekaan. Voi mielet. Huomas kyllä, että pakkanen on alkanut kiriä. Sen se tekee tuo selkeä keli. Nyt on näläkä. Nyt on oikeasti näläkä. En ole aamupalan jälkeen syönyt mitään. Ranuupotut maistuu. Mitkäs sukat ne tuossa on? Joo, niin se vaan yö taas laskeutuu tänne. Kehitti kyllä niin aivan älyttömän hyvään keliin tänne. Siis lähes kirkas taivas, pakkasta on vaan 13 astetta, eikä siellä tuule juuri ollenkaan. Revoon tulee ihan mukavasti, alkoi tuossa loimottaa äsken kun kävi pihalla. Pystytin nyt teltan 2 kaarilla. Siltä varalta, että jos semmonen eilisen kaltainen myräkkä vielä tulee, mutta nythän tuo niin näyttäisi tosi lupaavalta kelin suhteen. On aivan hiljasta. Se on porotokka ilmestynyt tuohon pihalle. Uusi vuosi sarastaa. Ihan näpsäkän näköinen aamu. Oli viime yönä nuo uuden vuoden ilotulitukset aivan viimeisen päälle. Mahottomat revontulet. Oli vihreätä ja oli punaista.
Ai että. En pitänyt mitään kiirettä nyt sitten heräämisen kanssa. Mä ajattelin, että antaa päivänsä rastaa ihan rauhassa. Mä lähden nyt Valosella sitten kattoo, että löytyisikö vielä Kaamossa rautua. Siinä sitä olisi järveä vieressä nyt kokeiltavaksi. Pikkusen tuuli käy. Eiköhän tarvitse olla samaa lätkää kuin mikä toimi viimeksikin. Nyt on siitä hassu olo, että tuntuu, että kalan saaminen on jopa mahdollista. Onko toiveet vähän noussut liian korkealle tuo Lossujärven jälkeen? Siellähän oli. Siellähän kävi. Ei. Kyllä härnää. Tää on oikein kunnolla nyt. Nyt siellä on. Nyt on. Nyt siellä on. Irtos. Se ei ollut pienen tuntoinen etes. Mokoma irtosi tuossa väliveessä. Se olisi saattanut olla ihan ok kala. Siinä kävi. Voi jättää. Voi jättää. Nyt on. Ei. Tämä on hyvää kala. Tämä on hyvää kala. Mahtava rautu! Mahtava rautu! Wow! Yes! Wow, mikä kala! Onpa hieno rautu! Näin iso jopa! Isompi kuin odotin! On mahtava rautu! Yes! Tää on yli puolen kilon kalaa hyvinkin. Kun 600 grammaa, mitähän se olisi. En oo ottanut, että näin hyvää kalaa sieltä ja näin nopeasti vielä tuli. Kerrankin on syönyt, nyt muuten äkkiä se pilikki takaisin. Nyt on rautu. Taitaa olla pieni, onko? Mahtuuko reiästä ees? Tulee se sieltä! Tulee se sieltä! Vielä pikkusen isompi kuin äskönen. Ai, mikä kala. Kyllä se monesti tuossa yrittelikin. Oi, rautu. Ei oo kaukana kilosta tämä nyt. Vautsi, vau. Se on varmaan sanoisin 900 grammaa. Ei tämmöstä syöntiä oo kuin kevät talvella. Älytöntä. On vai? En oo uskonut, että oikeasti näin kaamosaikaa. Täällä on taas! Nyt on hyvän kokoinen. Nyt tuntuu raskaalta. Ei, nyt se lähtee kiskomaan. Kiskoo. Nyt siellä on iso. Varovasti. Tulepa reikää. Tämän minä haluan nähdä. Mikä siellä on? Nyt pilikki näkyy. Mahtuuko reikää? Ei kiskoo vaan. Se näki reijän ja lähti kiskomaan. Jotenkin tässä saa taiteltua sen pää tuohon reikään. Se ei nyt vaan tuu sieltä. Vähän näkyy oranssia tuolta. Se on jotenkin kylittäin tuossa. Se ei ainakaan voimalla tuu. Annetaanpa sen vähän ottaa löysiä ja otetaan uusi yritys. Ei nyt se kiskoo. Kiskoo vaan menemään. Nyt oikeasti kalaa. Mitä nää aattelet? Käänny jo, noni. Nyt se tulee taas ylös.
Hui kauhia. Mikä tämä on? Rautu se on, mutta miten iso? Nyt se on siinä. Nyt on reiässä. Nyt se on reiässä. Ei irtosi! Siinä se vielä on. Ei. On. Oi! Ei se ollutkaan niin iso, mutta taisteli tosi kovasti. Hieno kala. Hieno kala. Aivan uskomatonta. On rautu. Alkaa olla tuota kallaa sen verran, että vois pikkuhiljaa vaikka lopetella. Se taisteli kovasti. Alkaa sormekki jäätyä tässä. Lähdinpä siirtää vielä leiriä illan päälle. Täällä on ihan mukava nyt hiihellä. Revontuletkin aloittelee melko aikaisin tänään. Ja ne on etelätaivaalla. Se yleensä tarkoittaa sitä, että aurinkotuuli on aika voimakasta. Saattaa tulla melko hieno valosuo tänäkin yönä. Siinähän menee tuoreet Ahaman jäljet. Tuossa on muuten vieressä toisetkin. Mutta nuo on varmaan eiliset ja nämä tuoreemmat on tämänpäiväisiä. Tässä se on pyörinyt. No nyt vasta makia telttapaikka löytyi. Hulppea kallio tuossa. Antaa mahtavan tuulisuojan kyllä. Tulipa kyllä jotenkin harvinaisen huonosti nukuttua viime yönä. Heräsin useamman kerran yöllä ja sitten ei vaan meinannut uni millään tulla. En tiedä mistä johtuu. Sillä sitten nukkuu nyt aamusta vähän pitempään viimeinkin, kun se onnistui. Kaamosvaeltamisessahan se olisi aika tärkeää hyödyntää mahdollisimman hyvin tämä valoisa keli, mutta kyllä mä itse silti pidän hyviä yöunia vielä tärkeämpänä. Eikä mulla tässä hullu kiire ole. Koitan, että jos tänään hiihtelisi sinne Saarijärven uudelle autiotuvalle. En ole koskaan vielä käynyt siellä. Siellä voisi vaikka syödä tuota punalihasta, mitä nyt tässä tulee raahattua mukaan. Kyllä se alkaa tässä ukko pikkuhiljaa käynnistymään. On ollut aamut aika hittaita ja varsinkin on ekat päivät, niin jotenkin tosi tahaamasta ja kankia oli tuo hiihtäminen. Kyllä tässä nyt alkaa pikkuhiljaa saada jalkoja liikkeelle. Onhan sitä tovi vierähtänyt, kun on näin raskasta ahkio viimeksi kuskannut. Kunto on vähän päässyt heikkenemään. Ehkä se tästä. Ainakin keli hymyilee, ei tule ollenkaan. Aivan hiljasta rauhallista. Ei kuulu kuin tuo hangen narske tuossa jalkojen alla.
Pakkasta on semmonen 15 astetta. Ei saa kun naattia nyt vaan. Pitipä avata kännykkäkin. Tähän tulee jo vähän se saannalta noita kenttiä. Niin on saanut viestin, että Saarijärven ja Tervisjärven tuvilla on nyt vatsatautia liikkeellä. Ei hirveästi tee mieli synnyttää valtavaa yrjöä täällä, niin se tarkoittaa sitä, että minä nyt vähän muutan kurssia ja käännän sitten enemmän kohti Kilpisjärveä. Siellähän mun muutenkin pitäisi huomenna olla, niin mä lähden hiihtää sinne ja kierrän tuvat kaukaa. Sehän nyt ei tämmöisellä kelillä ole mikään ongelma. Ei Kaamoksella, ei oikeasti voisi tämän parempaa keliä toivoa, niin kuin telttailuakin ajatellen. En tiedä, vaikka illan päälle tuohon vielä ehtis kairaamaan reijä. Vähän kokkelis pilikkiä. Joo, tässäpä sitä olisi taas vielä järven jäätä kairattavaksi. Ihan ei ehtinyt pimiä tulla, niin tässä hetken ehtisi kykkiä. Katso, tulisiko sieltä vielä mitään. Onpa tässä vettä paljon. Vaikka en oo kyllä parikymmentä metriä rannasta. On syvä. Sormet alkaa jäätyä. Voisi olla jo pohjassa. No nyt. Siinä on pohja. Joku vähän kävi yrittelemässä, mutta ei vielä tullut ylös. Äkkiä se kyllä hämärä taas tulee. Se voi olla, että justiinsa myöhästyin tästä syönnistä. Hetken ja luulin, että täältä vielä kalaa nousee. Ja mikä se sieltä nousikaan? Sehän näyttäisi vähän rauvulta. Todella komian värinen. Ei mikään iso, mutta on varmasti hyvä makuinen. Joo, niinpä ne mulla kamerat hyytyy tuolla pakkasessa, mutta kyllä sieltä vain yksi komian punamahainen pikkurautu tuli. Alkaahan tässä olla näitä kalapuikkoja. Joo, oli ajatus, että olisi sinne tuvalle mennyt ja yhden sulatellut ja paistellut, mutta se suunnitelma meni nyt uusiksi. Mutta nämä alkaa olla sen verran hyvin jo pakastettu, että eiköhän nämä kotiin asti selviä, niin minä vien sinne ja laittelen siellä evääksi sitten. Ei ole tämmöistä rauvunsyöntiä ollut koskaan kaamosvaelluksessa. Ei monesti muutenkaan. Pitää laittaa evääksi jotakin, mikä on vähän suleempaa.
Ja se onkin sitten huomenna tämän reissun viimeinen päivä. Hiihtelen täältä alas Kilpisjärvelle. Nyt otetaan ilta tässä vaan rennosti ja nukutaan yö hyvin. Eiköhän se ole tämän päivän osalta tämä homma tässä. Näinpä se alkaa tässä nyt sitten tämä reissu tulla päätökseen. Mulla ei ole enää kuin viimeinen hiihtoetappi nyt tästä illan päälle tonne Kilpisjärvelle. Ja vaan olihan reissu. Siis oli lähes ennennäkemätön kalan syönti. Pääasiassa käsittämättömän hyvät kelit. Ja erämaan rauhaa ja vapautta vaikka kuin paljon. Ei ole ehkä tullut rehkittyä tällä reissulla niin paljon mitä täällä yleensä, mutta vastapainoksi sitten niin oikeasti saanut nauttia täällä olemisesta vaan. Täällä elämisestä. Siis tässä on jotakin siistiä. No, taas syksyn jälkeen sitä vaan epäilee itseäsi, että miten sitä täällä pakkasessa taas oikein pärjää. Mikä tästä touhusta tulee ja tuntuu, että jalat ei liiku mihinkään ja kunto on huonontunut ja näin, mutta sitten täällä nyt vaan tulee taas selo, että kyllä minusta vielä on tähän. Kyllä tää on edelleen se meikän juttu. Pitää lähteä taas uudestaan. En tiedä mihin vielä, mutta ei se ole kun sivakoijaan tästä kotia kohti ja lähdetään pohtimaan sitä. Katsellaan ensi kerralla lisää. Näinpä se alkaa tässä tämä reissu tulla päätökseen. Ei oo enää kun mulla onpa jäinen. Ei lähde kiila irti. On rautua. Nyt on rautua. Pitäis löytää täältä vielä joku, joka söisi nuo meikän kanssa. Ei muuta kuin uutta yritystä vaan. Eipä oo kyllä pilikkiminen ollut aikoihin näin hauskaa, mutta sormet tässä mennää jäätyä. Nämä alkaa olla niin hyvin. Taas sammu yksi kamera. Nämä alkaa olla. Nämä on sen verran hyvin pakastettuja, että arpaat meinaa jäätyä.